Huittisten ihanalle elämystorille. Aivan mahtava nähdä teitä kaikkia täällä tänään. Kiitetään hei tässä kohtaa lasten ja nuorten katutaideyhdistys Sirkus Rakkaus Pum Pumia tästä mahtavasta graffitityöpajasta, joka päättyy nyt kello 17. Tänne on ilmestynyt kyllä aivan loistavaa taidetta. Näin, terveiset meni varmaan sinne perille. Me aloittelemme täällä sitten ensimmäistä paneelikeskustelua. Meidän panelistit ovat saapuneet paikalle. Aivan tuota pikaa esittelen heidät. Mutta kerron tässä vaiheessa, että minimessut ovat edelleen koko tämän tapahtuman ajan auki, joten kannattaa ehdottomasti käydä piipahtamassa myös siellä. Jokaisella nuorella pitäisi olla mahdollisuus loistaa, onnistua ja olla hyvä omassa työssään. On nuoria, joille urapolku on selkeä ja niitä, joille ei. Monella nuorella on todellisia haasteita löytää oma ura- ja koulutuspolku. Nuorten työidentiteetti on muuttunut, kuten myös monet ammatit ja työnhakutavat. Auttaako menkää töihin huutelut vai tarvitsevatko nuoret kenties ymmärrystä, hyväksyntää, tukea ja kannustusta? Näitä seikkoja siis käsitellään seuraavassa paneelikeskustelussa ja kuulemme pohdintaa siitä, miten nuorten ammatti-identiteettiä ja kasvamista osaksi työyhteisöä voidaan tukea, jotta nuori pysyisi siellä työelämässä sitten mahdollisimman pitkään. Olemme saaneet aivan loistavat puhujat tänään paikalle ja nyt alkavassa paneelissa mukana keskustelemassa tästä aiheesta Huittisten 4H-yhdistyksen toiminnanjohtaja Maria Kankaanranta, Huittisten nuorisovaltuuston entinen jäsen Aino Kylä-Lehtonen, Rauman kaupungin työvoimapäällikkö ja Etelä-Satakunnan työllisyysalueen valmistelija Teemu Niemelä sekä Huittisten kaupungin elinvoimajohtaja Riikka Peippo. Kiitos aivan valtavasti jo tässä kohtaa, että olette saapuneet tänään paikalle. Ja keskustelun vetäjänä tässä paneelissa, oikeastaan molemmissa paneeleissa, toimii ihastuttava Huittisten nuorisovaltuuston jäsen Veera Vartija. Ja pitemmittä puhetta annan Veeralle sitten puheenvuoron. Kerron tässä kohtaa, että 45 minuuttia on aikaa ja loppupuolelle on jätetty pieni aika sitten yleisökysymyksille, joten kannattaa niitä pohtia tämän paneelin aikana. Ole hyvä, Veera. Kiitos. Ensin aloitetaan aiheella koulutus. Peruskoulun päättäneistä kaikki saavat jatko-opiskelupaikan ja suurin osa valmistuu ammattiin. Osalle työllistyminen on kuitenkin haaste ja tarvittavan työkokemuksen kerryttäminen olisi edellytys työpaikan saamiselle. Nyt pohdimmekin, että millä jatkossa tuemme työpaikan saamista ja millä keinoin. Miksi nuoren on vaikea löytää omaa paikkaansa työelämässä ja vastaako nuorille suunnattu koulutustarjonta työelämän tarpeiden ja vaatimusten kanssa? Kysykää uudestaan, jos oli epäselvä. Kuka aloittaa? No niin, nyt katseet kääntyy tänne päin, jos mä aloitan sitä. No eli miksi nuorten on vaikea löytää työpaikkaa ja vastaako se koulutus sitä? Ehkä toi työelämäkin on muuttunut sellaiseksi ja sitten kun katsoo avoimena olevia työpaikkoja, niin etsitään aika moniosaajia. Sieltä pitää löytyä niitä sosiaalisia taitoja ja oma-aloitteisuutta ja sit pitää osata digitaidot ja sit vielä ehkä sitä ammatillista. Et sieltä tulee paljon niitä osaamisvaatimuksia. Ja se tekee ehkä nuorille sit sitä haastetta siihen työnhakuun, mutta sitten mietin myöskin sitä, että meillä on paljon yrityksiä, jotka ovat sitä yhteiskuntavastuullisia, ymmärtävät sen, että niihin nuoriin, että niitä kannattaa palkata ja nuoret voivat ehkä sitten sen toisessa osaamisessa, mitä on vajetta, niin paikata sit sillä omalla motivaatiolla ja innostuneisuudella. Ja sitten nuorilla on paljon muitakin taitoja, sellaisia, missä itse vaikka kangertelee jonkun
tekniikan kanssa tai muuta, mikä on nuorille taas sit ihan normiarkea. Että vähän sit semmoista niin yrityskulttuuriakin siitä, että miten saadaan niin kuin, eri tai sukupolvien osaamiset kohtaamaan. Mutta ymmärrän myös niitä yrityksiä, jotka sit sanoo, että panostavat siihen nuoren koulutukseen, ottavat sen siihen vierelle ja auttavat häntä eteenpäin. Ja sitten kun nuori on niinku osaava, hyvä työntekijä, niin totta kai nuorten katseet katsoo maailmalle eteenpäin, niin sitten he lähtevät taas poispäin ja yrityksen pitää taas panostaa seuraavaan nuoreen. Niinku monivivahteinen tämä haaste. Jatkanko tästä? Ääni ainakin kuuluu hyvin. Riikalta hyviä pohdintoja. Jään pohtimaan sitä näiden lisäksi. Näistä on ihan samaa mieltä Riikan kanssa. Ja ehkä se niin kuin työpaikkatarjonta ja sen niin kuin löytäminen ja sen oman työpaikan löytäminen sieltä kaiken tarjonnan keskeltä saattaa joskus olla aika haastavaa, riippuen tietysti siitä, että minkälaisella taustalla hakee, mutta ehkä tässä niinku semmoisena pääkohtana nostaisin semmoisen ennakkoluulottomuuden hakea aika laajasti erityyppisiä tehtäviä, riippumatta ainakin siinä uran alkuvaiheessa ihan täysin siitä, että onko se nyt justiin semmoinen työpaikka, mihin oma kiinnostus ja osaaminen 100% natsaa. Toki sitten työnantajat aina ne päätökset, valinnat sieltä tekee. Mutta kuitenkin semmoisella ennakkoluulottomalla asenteella niin kun työnhakuun nuoria kannustan hakemaan kokemusta laajasti. Ja sitten totta kai sieltä työnantajan puolelta myös sitä ennakkoluulottomuutta ja tietynlaista niin kuin madaltamista, sen kynnyksen madaltamista. Ja näihin kaikkiin tietysti sitten on mahdollisuus käyttää julkistenkin ja yksityistenkin toimijoiden niin kuin tukitoimia, palveluita. Ja sitten tietysti se näkökulma myös, että silloin kun ollaan siellä opintovaiheessa, niin siellä opintovaiheessa nuorten kannattaa hyvin aktiivisesti jo hakeutua niille niin kuin harjoittelupaikkojen ja muiden rakenteiden kautta sitten niihin työmahdollisuuksiin kiinni, koska silloin usein myös helposti kiinnittyy. Mutta jos sitten jää työttömäksi vaikka opinnoista, niin sitten tietysti tukena ja apuna on laaja verkosto. Tämmöiset ajatukset päällimmäisenä. Kyllä tässä mielestäni edeltävät on oikein hyvin summannut. Se on tosiaan niin kuin moniosainen haaste ja ehkä semmoinen, mitä itse olen kyllä huomannut, niin on niin kuin se, että kun on myöskin tosi paljon semmoisia työpaikkoja tarjolla, mitä ei niin kuin suoranaisesti haeta. Ja varsinkin tämmöisessä vaikka Huittisten kokoisessa kaupungissa, niin kyllä se on niin kuin, että monesti niitä tullaan sitten kysymään ja se vaatii semmoisen tietynlaisen niin kuin aika kovan rohkeuden, että uskaltaa lähteä hakemaan, että se on niin kuin varmasti semmoinen, ja mitä sitten ehkä tuohon koulutukseen tulee, niin on niin kuin se, että tietyllä tavalla se mitä koulussa opitaan, niin se on niin kuin äärettömän tärkeää, jos miettii vaikka vielä peruskoulussa ja varsinkin sitten niin kuin toisella asteella, niin ne asiat on niin kuin semmoisia, että vaikka tietäisi käytännössä ne asiat ja on oppinut ne siellä koulussa, niin sitten se oikea työ ja se kaikki on sitten loppupeleissä aika erilaista. Et mun mielestä vaan sen kokemuksen kautta sen niin kuin kuitenkin loppupeleissä parhaiten oppii. Kiitos. Kiitos. Toi oli hyvä, kun Aino pääsi nyt tähän ensimmäisiin työkokemuksiin. Mä muistelin tuossa, kun mä yritin miettiä, että mitäs mä oikein vastaisinkaan näihin kysymyksiin, niin mun tuli mieleen tuolta nuokkariajoilta, kun toimin siellä valvojana, niin semmoinen yhden syksyn kokemus, että mitä tapahtui kesän aikana niille villikkonuorille. Oli tapahtunut ihan valtava kasvu ja kehitys, ja pitkältikin just sen takia, että siellä oltiin oltu ensimmäisessä kesätyöpaikassa. Se ekan kesätyöpaikan tai työpaikan merkitys on ihan tosi tärkeä. Just niitä työelämäsääntöjä, pelisääntöjä, mitä Ainokin tuossa äsken sanoi, että mitä koulussakin kyllä varmasti käydään läpitte. Mutta se, että kun pääsee käytännössä tutustumaan juttuihin. Ja
ei pelkästään se, että oppii käytännössä, että miten nämä työelämäasiat menee, mutta se, että mikä merkitys sillä on itsetunnolle ja se, kun saa niitä onnistumisen kokemuksia. Ei tarvitse semmoista hurraa-huutoa olla jatkuvasti, mutta riittää, että, että näytetään, että onnistuu. Meidän 4H on siis juttu erityisesti keskittyä näihin ensimmäisiin työkokemuksiin ja nimenomaan noiden alle 18-vuotiaiden ensimmäisiin työkokemuksiin. Meilläkin on 10, tai reilu 10 tänä kesänä kesätyöntekijöitä. Osa on jo lopettanut ja osa vasta, tai joku vielä aloittaakin, plus yrittäjät siihen päälle. Niin tähän keskittyminen ja se, että se koko polku olisi mahdollisimman mukava, että hakeminen olisi helppoa, mutta myös sitten se haastattelutilanne, että siitä ei jää mitään semmoista pelottavaa, vaan sen jälkeen, että kun menee ensimmäisiin työhaastatteluihin, niin uskaltaa, siis se on taatusti, se on todella kuumottava paikka, se on kelle tahansa se työhaastattelu kuumottava paikka, mutta tulisi semmoinen mukava kokemus siitäkin. Uskaltaako nuoren palkata? No totta kai. On hiemattomia timantteja ja vähänkö siistiä seurata, että mitä tapahtuu, kasvua, kehitystä, kun aika kuluu ja he oppii ja kasvaa ja kehittyy siinä omassa hommassansa. Se totta kai vaatii työyhteisöltä, kun tarvitaan perehdyttämistä ja panostusta, mutta kyllä myös antaa paljon. Ja just ne taidot, mitä Riikka Kosen sanoi, että on paljon sellaista, mitä me ei osata, mutta nuoret osaa. Kiitos. Kiitos hyvistä vastauksista. Seuraavaksi voidaan siirtyä seuraavaan aiheeseen, eli kesätyö ja yrittäjyys. Nuorille rahanteko ei ole yhtä tärkeää kuin merkityksellinen työ ja itsensä toteuttaminen. Moni nuori haluaisi kesätyöpaikan ja osa löytääkin. Osa nuorista ei kuitenkaan kesätyöpaikan etsiminen tai saaminen kiinnosta. Alle 18-vuotiaiden osa saattaa olla haasteellista myös löytää kesätöitä, koska mahdollisuudet ovat rajalliset. Kuitenkin jo varhainenkin työkokemus antaa eväitä itse työn tekemiselle sekä tukea ja kannustaa nuorta omalla työllistymisen polullaan. Miten jatkossa innostamme nuoria kerryttämään työkokemusta kesätöiden muodossa? Jos Riikalla olisi vaikka sitä aloittaisi. Joo. Siis miten innostamme nuoria kesätyön ja mikä se oli? Miten jatkossa innostamme nuoria kerryttämään työkokemusta kesätöiden muodossa? Kesätöiden muodossa, okei. No, ajattelen sitä, että kyllä se varmaan semmoinen perusasenne ja ajatus lähtee myös sieltä kotoa. Minkälaista esimerkkiä sieltä tulee, että ollaanko töissä vai onko siellä haasteita työllistymisen kanssa, niin sieltä varmaan tulee nuorille niin kuin osa siitä semmoisesta ajatuksesta siitä omasta työelämästä. Mutta onneksi elämme Suomessa ja se ei ole niin kuin pelkästään siitä kiinni, vaan näen myöskin sit sen, että minkälaista yhteistyötä koulut tekee vaikka meidän yritysten kanssa. Kun me ollaan kysytty kasiluokkalaisilta, huittislaisilta kasiluokkalaisilta, että miten he näkee, että voisiko he olla vaikka töissä huittislaisissa yrityksissä, niin 20% sieltä sanoo, että näkevät, että jatkossa voisivat työskennellä niin kuin huittislaisissa yrityksissä. Mutta sitten siellä oli reippaasti yli puolet, jotka ei vielä tunne, että eivät niinku tiedä niitä yrityksiä. Et tietävät nämä, mitkä tässä nyt näkyy katukuvassa, mutta paljon oli sitä tuntemattomuutta. Mutta se oli, mikä siellä oli tosi positiivista, että heillä oli se halukkuus nähdä tai oppia tuntemaan ne yritykset. Niin näkisin, että se, että kun lähdetään sit siellä jo peruskoulun puolella tekemään yritysten kanssa yhteistyötä ja meillä on mahtavia projekteja täällä ollut 9-luokkalaisten ja lukion yrittäjyysluokan kanssa yhdessä, jossa ovat sitten niinku 9-luokkalaiset päässeet tutustumaan huittislaisiin yrityksiin tai yrittämiseen, niin tällaisten kautta niinku ne tulee lähemmäksi ja voi innostua myös siitä yrittämisestä sekä sitten niinku näihin huittislaisiin yrityksiin päästä töihin. Sainko mä nyt jatkaa, kun päästiin aiheeseen yritys?
Nuorethan voivat olla myöskin itse yrittäjiä. Ja olette saattanut mediasta jostakin kuulla tästä nuorten yrittäjyydestä. Aika usein puhutaan 4H-yrittäjyydestä, on myös olemassa muita malleja, mutta tämä on se mun lempilapseni. Se on tarkoitettu 13-28-vuotiaille ja nimenomaan semmoista kevyttä ohjattua harrastuksenomaista toimintaa, tapa kokeilla yrittäjyyttä. Siinä mallissa lähdetään liikkeelle siitä, että mikä on se oma kiinnostuksen kohde, mitä omaa osaamista jo on tai mitä haluaisi hankkia. Tai kenties se, että jostakin lähistöltä puuttuu jotain. Nuorethan on hirveän rohkeita ja äärettömän idearikkaita. Me tavattiin tuossa keväällä suurin piirtein kaikki 8-luokkalaiset, kaikki 9-luokkalaiset, jotka pääsivät pohtimaan vähän ideointia, tämmöistä kevyttä liikeideointia. Ja sieltä tuli kyllä niin mahtavia ideoita ja siis kaiken kaikkiaan tosi hyviä vastauksia erilaisiin juttuihin. Mutta ennen kaikkea niin kuin se, että siinä, jos nuori lähtee kokeilemaan yrittäjyyttä, niin ruokitaan sitä omaa innostusta ja kiinnostusta. Ja kiinnostusta siihen tekemiseen, joka sitten saattaa joskus synnyttää senkin, että alkaa olemaan sen verran kovat liikevaihdot, että on siirryttävä ihan oikeaksi yrittäjäksi. Ja verkostoituminen on yksi, mistä puhuttiin kanssa, mikä on työelämän kannalta ihan tosi tärkeä asia. Niin on helppo verkostoitua ehkä jopa niiden omien tai kanssayrittäjien kanssa tai muuten saada niin kuin sitä verkostoa vesille ihan oman toiminnan kautta. Ja edelleen se onnistumisen kokemus, että kun onnistuu omassa hommassansa, ei tarvitse olla ihan hirveän ihmeellistä. Meidän aikuisten tehtävä on motivoida ja kannustaa ja auttaa. Se on siellä työelämän alkupuolella, no on se kyllä myöhemminkin, mutta ennen kaikkea siellä työelämän alkupuolella ihan hirveän tärkeä asia, että kukaan ei jää yksin. Ja se, että kannustetaan ja motivoidaan, mutta opetetaan myös siihen tai kannustetaan siihen, että on ylpeä siitä omasta tekemisestä. Työylpeys on äärettömän tärkeä asia. Plus sitten yksi mielenkiintoinen asia, niin näistä nuorena tehdyistä työasioista saattaa hyvinkin olla hyötyä myös esimerkiksi jatko-opinnoissa opintopisteiden muodossa. Kannattaa uskaltaa kokeilla. Ja CV:ssä näyttää tosi hyvältä. Kyllä voin itse ainakin todeta tähän, että kyllä se hyvältä CV:ssä näyttää, että itse olen toiminut 4H-yrittäjänä siitä koronan alusta asti ja edelleen niin toiminnassa ja tänäkin kesänä sitä kautta töitä tehnyt, että se on niin mun mielestä aika hyvä mahdollisuus ja kuitenkin hyvä muistaa se, että oli se kesätyö niin kuin mikä tahansa, että jos sä saat edes jonkun yhden homman sukulaiselle ystäväperheen juhlissa, vaikka menet sinne auttamaan tiskaamisessa, niin se on ihan yhtä arvokas kuin se, että sä tekisit koko kesän jossain vaikka Hesburgerin kassalla, että se ei niinku kato sitä. Ja mä jotenkin ajattelen, että nykypäivänä koulu, vaikka jos mietitään lukioon, niin se on aika raskas, että monet nuoret varmasti se, että ei välttämättä koko kesä ole niinku se, että pystyy tekemään töitä, että myöskin se levon ja niinku palautumisen merkitys on aika iso, että jotenkin mun mielestä pitäisi kannustaa myöskin siihen, että ylipäätään työntekoon, mutta erityisesti myöskin siihen, että ymmärtää sen työn merkityksen myös niin kuin siltä kannalta, että mikä se oma hyvinvointi on ja mikä se oma tilanne on niin kuin siinä hetkessä, että kannustetaan niin kuin ihan kaikenlaiseen työhön, että se on ehkä semmoinen, mihin itse toivoisin huomiota. Jäiköhän tässä vielä jotakin sanomatta tästä aiheesta, mutta jos jotakin kuitenkin sanoisi. Kyllä se niin kuin edelleen sanon semmoisen ennakkoluulottomuuden sekä siellä nuoressa itsessään, että sitten myös niissä tukijoukoissa, jotka kannustaa ja tsemppaa ja auttaa, on se sitten koti tai koulu tai mikä tahansa taustayhteisö, että kaikesta niin kuin
on se sitten vapaaehtoistyö, palkkatyö, yrittäjyys, niin näen, että kaikesta on niin hyötyä semmoisen nuoren oman minäpystyvyyden niin kehittymisessä. Ja tietysti se CV-näkökulma on yksi tärkeä näkökulma myös, että sitten ne mitä sinne saa niin kirjattua, niin myös auttaa eteenpäin. Mutta erityisesti semmoista omaa pääomaa sinne niin omaan, että mä osaan ja mä pystyn ja mä osaan tehdä kaikenlaista, niin se on mun mielestä tärkeä näkökulma. Sitten toinen asia, ehkä tässä nyt niin kunnilla ja kaupungeilla on monenlaisia ohjelmia kannustaa, tukea nuoria työllistymään kesäksi ja sitten myös tähän yrittäjyyteen, että itsellä on kotona yksi nuori, joka on tämmöisessä, en nyt sano kaupungin nimeä, enkä kunnan nimeä, mutta tämmöisessä yrittäjyysohjelmassa niin intoa piukassa niin sanotusti sitten tekemässä tätä hommaa ja niin kuin, en mä sitten nyt kovin negatiivisena ilmiönä ole omassa nuoressa nähnyt, että kyllä on monia eri tapoja, miten kannustamme ja voimme kannustaa. Kiitos taas mahtavista vastauksista. Sitten siirrytään taas seuraavaan aiheeseen, joka on pitovoima. Joillain alueilla työvoiman tarve on suurta ja tulee kasvamaan entisestään. Nuoret suhtautuvat työhön innolla ja tulevaisuuteen toiveikkain mielin. Millä ylläpidämme tätä nuorten positiivista suhtautumista ja miten alueen pitovoimaa voidaan vahvistaa niin, että se houkuttelisi nuoria jäämään ja osaavaa työvoimaa muuttamaan alueelle? Ja jos Aino voisi aloittaa. Jes, aloitan oikein mielelläni. Tämä on äärettömän tärkeä kysymys ja myöskin ihan sen kannalta, että onko täällä 20 vuoden päästä uusia perheitä ja uusia yrityksiä. Mutta ehkä se, miten mä itse ajatellut tätä teemaa, niin on se, että mun mielestä meidän ei kuulukaan yrittää pitää nuorista kiinni, että nyt pysykää täällä ja tehkää työnne täällä, vaan että päästetään ja katsotaan maailmaa ja opiskellaan muualla. Ja mikä tärkeintä, niin sitten palataan tänne ja perustetaan ne perheet tänne ja ehkä ne työpaikat nykypäivänä, jos miettii etätyömahdollisuuksia, miettii kuitenkin täältä aika hyvät kulkuyhteydet, teitä on joka suuntaan niin sanotusti, että kyllä ne on sellaisia mahdollisuuksia. No sitten ehkä pitovoimaa, niin kyllähän se lähtee siitä kokemuksesta, mikä tästä kaupungista jää. Ja mä ajattelen, että siihen vaikuttaa moni asia, se millaiset palvelut on, mutta mä ajattelen, että kaikista isoimpana asiana siihen vaikuttaa se, että millainen asenneilmapiiri siinä kaupungissa on, että millaisia ihmisiä täällä on, millaisia vaikka työnantajia meillä on ja ylipäätään semmoinen sallivuus ja tietyllä tavalla semmoinen koko kylä kasvattaa meininki, että pidetään yhdessä semmoista, että tehdään yhdessä, niin että jotenkin siitä jää semmoinen hyvä kokemus ja sitten mä uskon, että pienilläkin asioilla voi olla iso merkitys sit siinä, kun mietitään, että mihin sitä muuttaisi ja mihin sitä sitten ehkä palaisi, että tämmöinen näkökulma mulla. Kiitos. Minä jatkan ilmeisesti tästä, niin erinomaisia näkökulmia pidän jo aika lyhyenä tässä kohtaa, niin tämän yhteisöllisyyden merkityksen tuossa toit esille, niin se on varmasti tärkeä asia, että ollaan siinä seutukunnassa, alueessa ja kunnassa, kaupungissa kaikki sen asian takana, että kun tulee uusia ihmisiä, nuoria, eri-ikäisiä, eri taustoista, niin pidetään heistä yhdessä hyvää huolta. Toki sitten tämä työllistyminen ja työpaikkamahdollisuudet on kyllä tietysti pitovoimassa aika merkittävä tekijä ja siinä mä näen ehkä niin, että sitä monessa urheiluseurassa tai isommassa urheilujoukkueessa näkee vähän semmoista ajattelua nykyään, että tuodaan pelaajia yhä nuorempana tavallaan seuroihin, niin tavallaan tässä ehkä voisi ajatella sitä samalla tavalla, että tuodaan oppilaitoksiin, kuntiin tavallaan ennakoivasti sitä näkökulmaa, että pystytään sitten kouluttamaan, kasvattamaan ja tunnistamaan ja tuntemaan sen seudun kunnan alueen työvoiman tarpeet. Et sitä kautta kun me saadaan sitten ihmisiä tänne tulemaan ja myöskin pysymään, että me pystytään kertomaan se tarina nuorelle alusta loppuun, että tämmöisellä polulla täällä voi menestyä.
No, kyllä minäkin myös kannustan nuoria lähtemään maailmalle ja kyllähän se näkyy meidän vaikka väestömuutostilastoissa, niin se 15-24-vuotiaat kohderyhmä on se suurin, mistä meillä sitä muuttotappioa tulee. Että nuoret lähtee sinne maailmalle opiskelemaan, mutta se on mun mielestäni hyvä asia. Mutta se, mikä meidän pitäisi pystyä pitämään, olisi se, että se napanuora ei pääsisi katkeamaan. Että edelleen niillä olisi ne suhteet tänne, että kun he lähtee opiskelemaan, niin he tuntisivat täällä paikalliset yritykset, johon tehdä sitten niitä harjoittelutöitä ja tulla tänne vaikka kesätöihin ja sitten kerryttää ensin kokemusta maailmalta muualtakin, mutta sitten palata tänne. Ja paljon se riippuu siitä, että minkälaiset fiilikset on jäänyt siitä omasta nuoruudesta täällä paikkakunnalla. Mun mielestä tässä on sanottu jo kaikki. Ainoalla se oli ihanaa, kun sä aloitit tämän puheenvuoron. Just se semmoinen tervetuloa takaisin mentaliteetti, että juu, hyvä kävit, mutta tervetuloa takaisin, otetaan avosylin vastaan. Ja just mitä puhuttiin siitä, niistä kokemuksista, että millainen on ollut se kokemus lapsena ja nuorena. Ja totta kai se vaikuttaa myöskin, että miten kunnassa toimii muuten asiat sitten, kun on perheen perustamisen aika ja muut. Ja tästäkin on sanottu, että kun puhutaan just töistä ja ensimmäisistä työkokemuksista, että silläkin on vaikutusta siihen, että miten kokee sen oman paikkakunnan ja miten näkee, että millaista siellä on tehdä töitä. Tähän voisi lisätä vielä, että siinä kohtaa kun lähtee maailmalle, niin siinä kohtaa voi ajatella, että tämä ei ollut hyvä paikka ja muuta, mutta sitten kun on saanut sitä kokemusta kerättyä ja katsottu, että ei se ollutkaan se ruoho vihreämpää siellä aidan toisella puolella, että se vaan näytti siltä, niin sitten voi haluta palata. Ja pohdin myös sitä, että paikalliset yritykset, niin jos taustalla on, että olet asunut aikoinaan Huittisissa ja haet tänne töihin, niin saattaa olla etu siitä, että saa sen työpaikan juuri sillä perusteella. Ja se voi näyttäytyä sille yrittäjälle sillä, että uskoo, että tämä työntekijä pysyy paikkakunnalla silloin paremmin. Just kun on erilaisia nuoria, on erilaisia tarpeita, mitä siltä työelämältä ja muulta sitten vaaditaan ja mitä se vaatii, niin olisi erilaisia keinoja, että pystyisi myös kokeilemaan jonkun verran. Siinä lienee jotakin juttua, että jos joku haluaisi vähän tehdä, niin ehkä se ei välttämättä aina nykyuudistusten jälkeen kannata. Justiinsa näin, voin kyllä edeltäviin puheenvuoroihin kyllä täysin yhtyä, että ehkä tämä on myöskin niin laajempi ihan meidän yhteiskunnassakin kysymys niin siinä, että tuetaanko me niin oikeasti niitä ihmisiä, jotka on tippumassa sen niin verkon ulkopuolelle niin sanotusti, että kun rahat on vähissä ja niin kaikkeen siihen, mitä ehkä haluttaisiin tehdä, niin ei aina ole niin varaa. Mutta mä ajattelin, että nämä niin kaikki, mikä liittyy työllisyyteen ja kuitenkin se työllisyys yleensä sitten luo aina niitä hyviä asioita, niin pitäisi sitten tietysti pitää huolta siitä, että mahdollisimman moni pääsee siihen työn syrjään kiinni. Ja just ehkä nämä palvelut myöskin siinä, että on se niin kuin joku tuttu ihminen, jonka kanssa niin kuin miettiä sitä, että mikä on se oma juttu ja mikä voisi olla semmoinen, mitä voisi niin kuin tehdä. Että kyllä se on niin kuin tietyllä tavalla ihan välttämätöntä, että joku semmoinen löytyy, koska fakta on tietysti se, että ei kaikilla ole siinä niin kuin omassa perheessä vaikka sitä tukea sillä tavoin, mitä ehkä välillä oletetaan, mutta sen takia on tärkeää, että me löytyy nämä avut siihen työttömyyteenkin, koska se, että kuitenkin toivoisi, että kaikki meidän kansalaiset Suomessa niin kuin sitten siihen työn syrjään pääsisi kiinni, niin sen takia tärkeää. Voisin sen verran vielä täydentää tähän asiaan, kun se nyt on kohtuu lähellä omaa työtä, tämä työttömyysasia, niin kyllähän se on niin, että sitä tietysti kunnat, kaupungit, työvoimaviranomaiset, yksityiset toimijat, kaikki tekee sitä niin kuin me puhutaan nuorista sitten tavallaan siinä aikuisuuden kynnyksellä tai aikuisuuden alkuvaiheessa niin kuin tässä helposti, mutta kyllähän sitä työllisyyden edistämistä sitten tehdään niin kuin
paljon eri vaiheissa jo ennen kuin tullaan täyteen ikään, ja se kulttuuri luodaan sitten hyvin nuorena, että mä näen sen niin kuin laajana asiana, ja sitten tietysti siinä erittäin tärkeänä asiana myös sen eri toimijoiden, Riikka viittasi tähän oppilaitoksiin ja tähän kontekstiin, niin tietojen liikkumiseen ja vaihdon siitä, että minkälaisia palveluntarpeita nuorilla on silloin, kun tullaan siihen työelämäikään, niin, mutta näen sen niin kuin pitkänä prosessina sieltä jo sitten varhaisnuoruudesta sitten aina sen aikuisuuteen saakka, että milloin siitä edellytyksiä sille työllistymiselle ja työllisyydelle jokaiselle henkilölle tehdään. Nyt otetaan. Mä otan vielä tähän kommentin. Mä haluan sanoa, että tämä on tosi hyvä keskustelu, mitä käydään, ja tosi tärkeä. Ja erityisesti Huittisissa, nyt kun ollaan Etelä-Satakunnan kuntien kanssa vähän vertailtu näitä meidän työttömyyden lukuja, niin siinä ollaan havaittu, että nuorisotyöttömyys on tällä alueella Huittisissa nyt korkeimmillaan. Että se on oikeasti asia, mihin meidän pitää puuttua ja panostaa täällä Huittisissa. Ja meillä ei vaan ole yhteiskunnassa varaa siihen, että meille jää niitä nuoria sinne, jotka eivät löydä sitä paikkaa ja pääse eteenpäin. Siellä on meidän tulevaisuuden veronmaksajat ja meistä huolehtijat. Kiitos Riikka. Tähän Riikan kommenttiin on kyllä aivan mahtava nyt tässä kohtaa lopettaa, sillä meillä menee aika niin nopeasti, että otetaan nyt sitten niitä yleisökysymyksiä. Jos sieltä sitten joku rohkea esittää jotakin kysymyksiä, niin tähän loppupuolelle on varattu niille aikaa, ja sitten sieltä eturivistä rohkea. Tässä on paljon puhuttu siitä, että nuoria kannustetaan töihin ja autetaan ja tuetaan, ja on se sitten sitä yrittäjyyttä taikka kesätöitä, mutta mitä mieltä te olette siitä, kun nykypäivänä taloustilanne on tämä mikä on, ja sekä julkisella sektorilla että myös yksityisellä puolella kuitenkin tämä talous vaikuttaa, ja nykypäivänä kesätöistäkin pitää jopa kilpailla, eli ei ole edes nuorille yhtä paljon työpaikkoja kesäksi tarjolla kuin ennen. Omassa nuoruudessa muistaa, että melkein kaikki, jotka on ylipäänsä ymmärtänyt hakea kesätöitä, on niitä saanut, mutta ei enää nykyään. Mitä sille olisi tehtävissä? Plus sitten vielä se, että kun julkisellakin puolella kuitenkin ne varat on vähissä, niin, ja tavallaan niin kuin kolmannen sektorin toimijoille ikään kuin ujutetaan palveluiden tuottamista. Kyllä mä näen, tietenkin tässä on tämä taloudellinen asia, mutta sitten ainakin kannustanut omaa tytärtäni niin siihen, että ihan sama mitä teet, kunhan oot aktiivinen ja saat kerrytettyä sitä kokemusta. Ja se on poikinut sit siihen, että on saanut sitä kesätyöpaikkaa ja muuta, että hän on näyttänyt sen harrastusten kautta ensin ja osallistumalla erilaisiin projekteihin. Että hei, että mä olen kykeneväinen ja oma-aloitteinen ja sinnikäs ja muuta. Ja sitten se on sitten tuottanut siihen, että sitten on ruvennut löytymään niitä kesätöitäkin. Mutta se on totta, niiden kesätyöpaikkojen määrä vähenee, ja Maria varmaan haluaa kertoa sitten, että jos ei löydä kesätyöpaikkaa, niin miten voi sitten itsensä työllistää ja löytää sitten sitä kautta niitä tuloja. Joo. Rahahan se aina ratkaisee. Mutta on olemassa onneksi nyt tosiaan kolmannen sektorin näkökulmasta niin erilaisia mahdollistajia, joiden avulla sitten pystytään niitä työpaikkoja sitten hiukan enemmän saamaan aikaiseksi. Esimerkiksi nämä erilaiset OP-kesäduunit sun muut. On erittäin ilo kyllä, että näitä ollaan, siis on tämmöisiä mahdollisuuksia, joiden turvin pystyy tekemään erilaisia. Et ei ole pelkästään se, että meidänkin hommat loppuu siihen, kun kesäkerho loppuu, vaan sitten siellä on esimerkiksi virikeohjaajia ja nimenomaan tämmöisellä ulkopuolisen rahan tuella tehtyjä. Toki vaatii paljon kaikkea, ja missään nimessä siis hakemuksiahan tuli paljon, ja kun ei pysty palkkaamaan kaikkia, mikä on sääli, ja silti yrittää keksiä, että voitaisiko vielä lisää. Mutta mä unohdin, mitä mä olin sanomassa.
Kyllä mä niistä yrittäjistäkin voi puhua vaikka kuinka paljon, mutta jatkakaa te. No, tässä on, mä voin ihan lyhyesti tästä jatkaa, jos vaikka tulisi omasta suhteessa, mitä unohdit sanoa, en tiedä, onko se mahdollista. Mutta sitä mä varmaan tästä nyt hoen niin hokemasta päästyänikin, ja tähän on kaikki muukin tässä nyt viitannut, että tietysti on, niin kuin sanoit, totta, että niin kuin suhdannevaihtelut ja taloustilanteet aina vaikuttaa, ja se omakin muistikuva. No toki mä mietin omaa nuoruuttani, niin kyllä silloinkin joutui kyselemään muutamasta paikasta aina, mutta että toki varmaan niin kuin nuorempia otettiin silloin niin kuin helpommin töihin, että nyt ei oikein tahdo alle 18-vuotiaille ihan hirveästi niitä mahiksia olla, ja sitten kun tulee 18, niin sitten mahdollisuudet vähän lisääntyy. Mutta sama mitä kaikki on nyt tässä sanonut, että aika laajasti sitten tietysti sen aikuisten tukipiirin kautta niin kuin selvittää, että mitä kaikkia mahdollisuuksia on, ja tarttua sitten niin kuin hyvin matalalla kynnyksellä erilaisiin mahdollisuuksiin, koska sitä kautta sitten aukeaa sitä verkostoa ja tulee kontakteja. Mutta että no niin kuin isossa kuvassa on kyllä varmaan totta se, että taloustilanne ja ajan muutos on tehnyt vaikeammaksi niin kuin saada tietyllä tavalla laajasti ottaen sitä, mutta me ollaan tässä aikuiset tietysti tukiverkostona mukana ja pyritään niin kuin löytämään niitä mahdollisuuksia vähän luovemmin kuin ehkä mitä sitten silloin joskus aikanaan. Kyllä ehkä vielä lyhyesti haluan tähän todeta, että jollain tavalla just nämä mahdollisuudet, ja just tämä luovuus, mitä hyvin totesit, että se voi olla ihan pieni keikkaduunikin, että just tämä, että menet keräämään jotain hukkakauraa tai mitä se sitten ikinä onkaan, että sillä voi olla iso merkitys, ja just se, että myöskin se, että vaikka se ei aina olisi niin kuin semmoista työtä, mistä maksetaan rahaa, vaan on se sitten joku nuorisovaltuustossa toimiminen tai mitä tahansa, että kyllähän sekin on tietyllä tavalla niin kuin työtä ja niin kuin semmoista niin kuin vapaaehtoistyötä, että myöskin sillä on niin kuin roolinsa, ei tietysti ole sama asia, mutta kyllähän sekin vaikuttaa ja on niin kuin elämässä aina eteenpäin, ja siellä CV:ssä näyttää sekin kyllä aina hyvältä. Kiitos. Aino sanoi suurin piirtein varmaan sen, mitä mä unohdin. Kiitos. Ja sanon vielä nopeasti sen, että nämä harrastukset on totta kai, niin kuin mun mielestä Riikkakin siitä totesi, että kun on jossakin seurassa tai yhdistyksessä mukana, missä vaikka pidetään kahvioa, kioskia tai tehdään ihan mitä tahansa talkoita, niin kyllä ne kaikki on myös niin kuin sitä työkokemusta, vaikka se nyt ei sillä CV:seen päätyskään, mutta sitten kun sä meet hakemaan sitä työpaikkaa, sä voit sanoa, että mä oon ollut meidän seuran kahvioissa töissä vaikka 3 kesänä, niin ei sitä nyt ainakaan haittaakaan ole. Ja tässä just kun näitä työhaastattelujakin pidettiin, sitten mietittiin, että kun kysytään totta kai, että onko työkokemusta. Sitten mietitään, että no ei mulla vielä ole. No missä olet ollut TETissä? Se kuuluu sanoa jo siellä ihan alkuvaiheessa. Kaikki nämä, että missä on päässyt hiukan kokemaan. Se oli se yrittäjyys se toinen, mitä mä itse asiassa meinasin sanoa. Eli se, että lähtee kokeilemaan itse nuorena yrittäjänä. Että vaikka tekisi vaan sen muutaman keikkahomman, mutta jo se, että minkä opin ja taidon siitä saa, kun opettelee niitä juttuja, niin näyttää siellä CV:ssä hyvältä ja antaa ihan hirveän tärkeitä taitoja, mitä tulevaisuuden työelämä kyllä tulee tarvitsemaan. Kiitos. Vielä ehdittäisi ottaa ihan nopeasti yksi yleisökysymys sieltä. Krista Uittisista. Mä vähän häiritsee tässä keskustelussa se, että puhutaan itse asiassa aika hyväosaisten nuorten työllistymismahdollisuus. Täällä on myös paljon heikommassa asemassa olevia nuoria, joilla on jo vaikeuksia selvitä ihan arkielämästään. Miten tämmöisten ihmisten tukeminen työmarkkinoilla onnistuu ylipäätänsä? On varmasti kaikkia tämmöisiä järjestöjä ja esimerkiksi Mieli ry tuolla ja sitten täällä toimii Huittisissa Hehku ja Kipinöitä ja tämmöisiä. Täällä on Hehkun edustajakin tuolla käsi pystyssä, sosiaaliohjaaja Ronja, niin heilläkin on varmasti oma roolinsa siinä, että kun heidän tiloissaan käy nuoriakin, kun esimerkiksi Hehku on työikäisille tarkoitettu kohtaamispaikka matalan kynnyksen täällä Huittisissa STEAn rahoittama, niin
ei se vastuu pelkästään heillä ole siitä, että nämä erityisnuoret tai vaikeammin työllistyvät saavat töitä. Että heillä on ihan yhtä tärkeää saada jalansijaa työmarkkinoilla. Että miten heitä autetaan? Vaan keskitytään näihin kouluissa hyvin pärjääviin ja näin poispäin. Kiitoksia, aivan loistava kysymys ja varmasti olisi pitkät puheenvuorot nyt paikallaan, mutta pyydän peitä kommentteja. Hei. Jos kaupungin palveluiden osalta, niin meillä on tosiaan nuorten työpaja, jossa on tätä tämmöistä elämäntaidon ja työelämän taidon opettelua. Ja sitten on etsivää nuorisotyötä. Ja sitten meillä on kaupungilla tämmöinen uusien mahdollisuuksien työ. Me pystytään 10 nuorelle vuodessa tarjoamaan parin kuukauden työkokemus. Tämä on tämmöinen harkinnanvarainen ja katsotaan, että juuri he, ketkä ovat valmistuneet ja eivät oikein saa sitä ensimmäistä työkokemusta, kunnon työkokemusta, niin pystytään se pari kuukautta tarjoamaan sitä työkokemusta sille nuorelle. Ja siitä on ollut tosi hyviä tuloksia, että melkeinpä sen jakson jälkeen ovat jo voineet heti löytää sit sen työpaikan. Nopeasti koitan tiivistää, niin toki tämä kysymys on hyvin tärkeä ja jos se olisi helppo ratkaista, niin se olisi varmaan jo ratkaistu. Ja paljon tietysti helppo sanoa sitten isossa kuvassa, että varmaan tuo rahoitusasiakin on tärkeä siellä taustalla, että miten julkisia varoja siihen käytetään, mutta ehkä sanoisin nyt vaan lyhyesti sen, että oli se taustatilanne siellä mikä tahansa, niin yhteistyötä voidaan aina tehdä ja mä nostan sen yhteistyön tästä nyt ehkä ratkaisun avaimeksi siinä mielessä, että sitä voidaan aina tehdä eri toimijoiden kesken. Että oleellista on tietysti se, että meillä on toimijoita, jotka toimii näiden nuorten kanssa ja sitten heidän välinen yhteistyö, niin sillä voidaan edistää ja helpottaa. Että sitten tämmöisiä erilaisia matalan kynnyksen työmahdollisuuksia ja niiden kehittämistä, edistämistä julkisessa toiminnassa, niin niiden avulla tietysti voidaan päästä eteenpäin ja yhteistyötä. Kyllä tässä edeltävät kommentit kyllä aika hyvin katsoi sen omankin ajatuksen, että se on mun mielestä tärkeää myöskin myöntää ja tiedostaa se, että nuoret lähtee erilaisista taustoista ja se, että jos me puhutaan Huittisissa, jos me puhutaan vaikka isommassa kaupungissa, niin siellä ne erot on vielä suurempia kuin täällä. Että kyllä se on asia, johon täytyy tietysti se täytyy ottaa huomioon ja ehkä edeltävät kommentit aika hyvin katsoi sen, että ei muuta lisättävää, kiitos. Ei mullakaan oikeastaan muuta kuin ainoastaan se, että se yhteistyö, mitä tuossa aiemmin puhuttiin, eri toimijat, olkoon vaikka etsivät, jotka sitten on oman asiakkaansa kanssa jutellut asioista ja sen jälkeen ohjaa vaikka meille ja me ruvetaan tekemään sitten sitä yrittäjyyttä tai jotakin muuta. Yhteistyö. Ja vaikka nyt sanot, että nopeasti, niin mä sanon silti vielä tähän, että vaikka mä sanoin, että voidaan tehdä enemmän sitä yhteistyötä, niin Riikka hyvin luetteli tuossa jo niitä asioita, mitä muun muassa Huittisten kaupunki on jo tehnyt, eli paljon on jo tehty, mutta aina voidaan myös lisätä. Kiitos aivan mahtavista kommenteista. Nyt vielä loppuun ihan pikakommentit. Viimeinen kysymys. Vaikka paljon on tullut jo tsemppiä ja kannustusta nuorille, mutta minkä neuvon annatte nuorille, jotka haaveilevat hyvästä urasta ja työpaikasta? Riikka voi aloittaa. Mulla on joskus kollega sanonut mulle, niin tää on hyvä antaa eteenpäin, että elämä on maraton, että muista, ei ole pikajuoksumatka, ei tarvitse kaikki heti nyt, vaan että mennään pidemmällä tähtäimellä. Ja sitten myöskin se, että se on ihan ok katsoa ja ihan kun menee tien yli, niin katsoo oikealle ja vasemmalle ja vähän oikeallekin, ettei tarvitse heti mennä sinne suoraan eteenpäin. Kiitos. Mitäs Teemu? No, tulee sana olo, että toistaa itteensä, mutta kyllä mä nyt sitä edelleen, että aika ennakkoluulottomasti suhtautuu kaiken näköisiin vaihtoehtoisiin mahdollisuuksiin, mitä jotenkin ajattelee, että mitä ehkä jotenkin itsekin on joskus tehnyt sillä tavalla, niin sitä kautta saa sitä itseluottamusta ja minäpystyvyyden tunnetta ja saa sitä verkostoa, joka sitä auttaa myöhemmissä elämänvaiheessa myöskin. Aina jatkaa. Voi että tässä on hienoja sanoja.
hienoja sanoja kuultu, mutta ehkä sillä lyhyesti, että ole niinku rohkea, että sillä pääsee pitkälle ja sillä, että katsoo silmiin ja puristaa rohkeasti kädestä ja niinku vaan menee ja kysyy niitä töitä, että kyllä sillä helpoiten sen työnkin sitten saa, mutta ole rohkea. Mä olisin kanssa sanonut, että oo rohkea, usko ittees, ainakin yritä uskoa ittees ja kysy. Kiitos, annetaan raikuvat aplodit meidän panelisteille. Saanko minä olla minä? Paneelikeskustelussa pohditaan siis sitä, miten yhteisöllisyydellä tuetaan nuorten hyvinvointia meidän yhteiskunnassa ja miten eri yhteisöissä hyväksytään ja suvaitaan erilaisuutta. Kuulemme keskustelua myös siitä, miten mahdollistetaan jokaiselle kokemus siitä, että saa olla oma itsensä ja tulla hyväksytyksi juuri sellaisena kuin on. Olemme saaneet tähänkin paneeliin paikalle aivan loistavat keskustelijat. Täältä löytyy fitnessurheilija Nea Isotalo. Saa taputtaa. Hyvinvointivaliokunnan puheenjohtaja Katja Leino-Murtojärvi. Mielitukitalo Mielenterveys ry:n toiminnanjohtaja Ari Tiensuu. Huittisten nuorisovaltuuston entinen puheenjohtaja Jonna Toivonen. Sekä Huittisten kaupungin etsivä nuorisotyöntekijä Mika Trufast. Oikein paljon tervetuloa ja kiitos ja tässä kohtaa, että olette saapuneet paikalle. Keskustelun vetäjänä tuttuun tapaan tässä vieressäni nuorisovaltuuston edustaja Veera Vartija. Nyt keskustelemme siis kysymyksen, saanko minä olla minä ympärillä, ja ensimmäinen kysymys meidän panelisteille kuuluukin, että oletko sinä saanut olla aina sinä, ja Katja, ole hyvä. Aloita vaan. No, kiitos, aika hyvä kysymys heti alkuun. Kyllä, olen saanut aina olla ihan minä. Äiti on myös tuolla yleisössä, niin hän voisi kertoa lisää siitä, mutta on ollut sellaiset ympäristötekijät, että on saanut tehdä rohkeasti sitä, mitä on itse halunnut. Ja sitä soisin kaikille muillekin. Ole hyvä. Kiitos tosiaan. Erittäin hyvä kysymys. Täytyy oikein itse ruveta miettimään, että mitä tähän vastaisi. Mutta kyllä mä koen, että olen saanut olla aika lailla minä itse. Että mä olen saanut elää sellaista aikaa, sellaista yhteiskuntaa ja sellaisessa tilanteessa ja sellaisissa sosiaalisissa verkostoissa, että siellä on ollut helppo olla oma itsensä, niin se on sillä lailla ollut hyvä onni myötä itsellä elämässä. Joo, mä lähdin kanssa miettimään, että millaista sitten ehkä on saanut olla oma itteensä, ja ehkä siinä on sillain omalla kohdalla, että ei ole aina saanut, että on ollut semmoisia vaikuttavia tekijöitä ja lapsuudessa ja nuoruudessa, mitkä siihen on sitten vaikuttanut, että ei ole saanut ihan niitä omia päätöksiä tehdä, ja sitä en nyt sen enempää lähde avaamaan, mutta on ollut myös semmoisia, mitkä on ohjannut vähän tekemään niin kuin omasta puolesta niitä päätöksiä. No niin, mitähän mä sanoisin tähän? Vähän komppaan Mikaa tietyissä asioissa, mutta ehkä mä suoraan sanoisin, että en ole aina saanut olla. Mä sanoisin, että mä oon kyllä saanut olla, mutta se ei ole ollut millään tavalla helppoa. Että varsinkin kun on valinnut itsellensä sellaisen polun, mikä ei ole ihan se kaikista tavallisin, niin kyllä siinä on saanut tehdä töitä, että tutee, että se on niinku ok se, mitä tekee. Kiitos kaikille vastauksista, ja tässä kohtaa kerron vielä, että loppupuolelle on jätetty yleisökysymyksille tilaa, että kannattaa miettiä tässä paneelin aikana kiperiä kysymyksiä meidän panelisteille. Mutta nyt Veera, ole hyvä. Kiitos. Eli ensimmäisenä meillä on aiheena yksinäisyys. Tällä hetkellä joka 6. nuori kokee yksinäisyyttä. Yksinäisyys on ahdistava, yksilöllinen kokemus ulkopuolisuudesta ja erillisyydestä.
Ulos suljetun nuoren tulevaisuus näyttää synkältä, mutta jos nuori saa apua, mahdollisuudet hyvään tulevaisuuteen kasvavat merkittävästi. Kouluterveyskyselyn mukaan Huittisissa alakoulu, yläkoulu ja lukioikäisissä on huolestuttavaa, että he eivät koe kuuluvansa koulu- ja luokkayhteisöön. Yksinäisyyden kokemus lukiolaisilla on kasvanut aiempaan kyselyyn verrattuna. Miten yksinäisyyden tunnetta voitaisiin vähentää ja miten yhteisöllisyyttä voitaisiin lisätä ja kehittää? Miten myös osallisuutta voitaisiin lisätä, jos Katja voisi aloittaa? No kiitos. Mietin, kun tämä oli siinä sähköpostissa ja oikeastaan ollaan vähän niin kuin, koska päivätyössäni toimin siis luokanopettajana ja olen koulutukseltani myös nuoriso-ohjaaja, niin tämä on oikeastaan semmoinen mun oikein ydinkysymys. Että totta kai, jos puhutaan ihan sellaisesta perusyhteisöstä, kuten vaikka koululuokka, sitten nuori tai lapsi voi kuulua monenlaisiin muihinkin yhteisöihin ja tietysti eri yhteisöt toimii pikkusen eri tavalla ja voi olla jonkunlaisia vaikka kilpaurheilullisia tavoitteita tai soitannollisia tavoitteita tai muuta ja ne silloin muokkaa hiukan sen yhteisön toimintaa. Mutta jos puhutaan ihan koululuokasta, jossa jokainen ikäkauden ihminen on niin kuin olemassa ja tulee sinne omana itsenään, niin se, että ensinnäkin jokainen saisi olla nimenomaan oma itsensä ja siihen luokkaan luodaan sellainen kulttuuri, että jokainen on tärkeä. Ja koska olen ollut opettajana yli 20 vuotta ja ottanut vastaan monenlaisia ryhmiä ja eri-ikäisiä lapsia niin kuin alakouluskaalalla, toki ennen kuin sain viran, niin olin myös vähän yläkoulutöissä, niin se, että sitä ryhmää ryhmäytetään. Ja mä muistan, että mä oon opiskeluaikana ajatellut vähän, että no onpas vähän nyt turhaa puuhaa, että käytetäänkö nyt, että olisi varmaan järkevämpää laskea murtolukuja tuosta vaan ja saada hommat eteenpäin. Mutta sillä ryhmäyttämisellä on ihan älyttömän iso merkitys. Olen saanut sellaisia luokkia, jotka tulee sillä meiningillä, että toisen vieressä ei voi istua. Siis että siihen luokkaan on jostain syystä tullut semmoinen hierarkia, että toisen hengityskin niin kuin on pahasta. Ja se on todella surullista katsottavaa. Mutta jos ihminen, ehkä se koulun ammattilainen on perehtynyt, miten sitä ryhmäyttämistä tehdään, niin sitä voidaan oikeasti tehdä ihan päämäärätietoisesti, suunnitelmallisesti ja säännöllisesti. Se ei auta, että syksyllä perataan kerran vähän rennosti lentopalloa tai polttopalloa ja ollaan sen höntsän äärellä, vaan sitä pitää tehdä ihan näin ajatuksen tasolla ja eri tavoilla ja mahdollistaa sitä, että ne lapset ja nuoret on niin kuin eri kokoonpanoissa. Ne istuu eri ihmisen vieressä, ne toimii erilaisissa pienryhmissä ja missään tapauksessa nykypäivää ei ole enää mikään huutojako niin, että jotkut valitsee ja sitten se joku on siellä se viimeinen. Niin se aika oli ja meni. Semmoista ei voi olla eikä toivottavasti enää missään ole. Ja jotenkin sitten myös se, että jos sitä ryhmäyttämistä ja sitä toisen hyväksyntää tehdään ihan niin kuin tosiaan järjestelmällisesti, niin sitten siihen tietysti vielä se semmoinen kotien tuki, että myös siellä kodeissa on sellainen ilmapiiri, että annetaan niin kuin sille lapselle myös mahdollisuus olla oma itsensä ja hyväksyä sitten myös ne muut. Tämä on oikeasti mun lähes lempiaihe. Mä olisin puhua tästä niin kuin todella pitkään. Ja sitten taas tähän ei valmista sapluunaa. Että se ryhmä toimii niin kuin, että se on kooste joistain lapsista, nuorista, ketkä sitten siellä onkaan. Ja niillä voi olla ihan erilaisia intressejä. Joku porukka on kiinnostunut jostain ja toiset on taas suuntautuneita johonkin. Että sitten pitää niin kuin nähdä, että mitä voidaan tehdä, mikä toimii tämän ryhmän kanssa. Sanonko yhden esimerkin? Mulla oli kerran semmoinen poikavaltainen porukka. Oli 20 poikaa, 4 tyttöä, onko täällä ketään, joka tunnistaisi sen, toivottavasti ei. Niin meidän erityinen vahvuusalue oli kiekottaa koulun pihaa. Me oltiin siinä tosi hyviä. Mutta sitten on tehty vähän muunkin sorttisia juttuja. On tehty esityksiä ja ryhmätöitä ja milloin mitäkin. Mutta tällä ryhmäyttämisellä, ryhmän lukemisella, sen tilanteen ymmärtämisellä on ihan todella iso merkitys. Suljen suuni hetkeksi. Kiitos. Mitä Ari ajattelet näistä Katjan ajatuksista? Saa antaa aplodeja, väliaplodit ovat erittäin tervetulleita. No, eihän tuohon voi mitään muuta kuin yhtyä noihin, että kyllä se ihan viisasta ja fiksua puhetta oli. Ja meillä oli muutamia vuosia sitten sellainen hanke, missä oli aiheena justiinsa yksinäisyys koulumaailmassa. Ja silloin
itse tuli perehdyttyä joltakin jo sitä yksinäisyysteemaa ja mitä se ihan oikeasti tarkoittaa. Että mä en ollut itse ainakaan sitä aikaisemmin elämässä niin kuin oikeasti ajatellut, että mitä se yksinäisyys voi olla, kun se oikeasti tulee niin kohdalle. Niin silloin luki ja opiskeli aiheesta itsekin enemmän ja se oli aika pysäyttävää, kun sitä rupesi ymmärtämään, että mitä merkityksiä, mitä vaikutuksia sillä yksinäisyydellä ihan oikeasti voi olla ihmiselle. Että se, että joku on yksin vasten omaa tahtoonsa, niin se nostaa sitten kehon stressihormoneita, kortisolia ja muuta. Ja tällä voi olla vaikutuksia ihan fyysiseen sairastumiseen, jopa syöpään, sydänverisuonitauteihin, että tiedetään tutkimuksista, että ihmiset, jotka kokevat itsensä yksinäiseksi, niin sairastuu ja kuolee aikaisemmin kuin mitä ihmiset, joilla on sosiaalisia verkostoja. Että sillä on todella iso merkitys. Ja se on, että tosiaan me tarvittaisiin yhteiskunnassa, tarvitaan näitä paikkoja ja foorumeita, missä on mahdollista tavata ja nähdä muita ihmisiä. Siinä esimerkiksi kaupungin nuorisotyö ja tämmöiset palvelut ihan korvaamattomia. Kiitos, hyvät vastaukset tuli. Sitten, mitä tarvitaan, että jokainen voi tuntea tilan turvalliseksi ja suvaitsevaiseksi? Mikä voi varmasti vastata tähän, että miten esimerkiksi etsivässä nuorisotyössä tämä otetaan huomioon? Kiitos. Joo, meillä on siis etsivässä nuorisotyössä, me tehdään yksilöohjausta ja sitten meillä on lisäksi semmoista erilaista ryhmätoimintaa, on liikunnallista ja sitten on tämmöisiä just nimenomaan tämmöisiä yhteisöjä pyritty rakentamaan ja sen tilan turvallisuudesta ehkä niin kuin lähtisin siitä, että jokainen niin kuin kohdataan näissä meidän ryhmätoiminnoissa just semmoisena kuin hän on ja hän saa tulla sinne semmoisena kuin hän on, että jokainen on yksilö ja jokaisella on niitä omia vahvuuksia ja meillä niitä niin kuin arvostetaan ja se meidän ryhmä pyrkii myös toimimaan niin kuin sen mukaan. Lisäksi näissä yksilöohjauksissa me ollaan niin kuin pyritty etsivästi tekemään sillain, että se tila olisi myös niin kuin sillä tavalla turvallinen, että se on viihtyisä ja sinne on niin kuin hyvä kaikkien tulla. Sitten piti vielä sanoa siitä, että kyllähän sen niin kuin siellä tilassa olevat ihmiset hän vaikuttaa aika paljon siihen tilan turvallisuuteen. Että kyllä ne luotettavat aikuiset ja henkilöt siellä, niin ne on aina aika oleellisessa osassa sitä, että miltä siellä tilassa tuntuu ja miten sut kohdataan ja pystytkö sä olemaan siellä se oma itsesi. Lisäksi meillä sitten näissä ryhmätoiminnoissa, mitä järjestetään, niin meillä on sillain, että jos me huomataan siellä jotain semmoista käytöstä, mikä ei ole ehkä ihan sopivaa näihin meidän ryhmiin, niin niistä yleensä otetaan, niin kun, se asia otetaan puheeksi ja se niin kuin käydään läpi sitten porukankin kesken. Että hyvin semmoista avointa ympäristöä ollaan yritetty tehdä ja rakentaa sitä yhteisöä myös näiden ryhmätoimintojen kautta sitten. Miksi erilaisuutta on vaikea hyväksyä? Mä sanoisin tähän, että ympäristö luo se missä ympäristössä sä kasvat, miten ne ihmiset, keiden kanssa sä kasvat, kohtaa ne muut ihmiset. Pitäisi jokaisen yksilönä olla just niin suvaitsevainen kuin vaan mahdollista, niin kaikkien olisi helpompi kasvaa sellaisessa ympäristössä, jossa erilaisuus ei olisi mikään juttu. Ja mä ehkä lisäisin tuohon vielä sen, että se, niin kun ettei tiedä tai tiedostamattomuus, niin se lisää epävarmuutta ihmiseen. Ja se, että jos sä et tiedä, miksi joku on erilainen kuin sinä, tai et ole koskaan kokenut sellaista, et ole koskaan tavannut sellaista ihmistä, niin se luo sulle itselle epävarmuutta. Ja sen takia sitä on tosi vaikea hyväksyä. Onko Katja samoilla linjoilla kuin Nea? Joo, kyllä ehdottomasti. Että tieto lisää ehkä joskus tuskaa, mutta tieto myös helpottaa tuskaa niin, että mitä enemmän tiedetään erilaisista ihmisistä, erilaisista kulttuureista, erilaisista vaikka nyt ihan perästä harrastuksista, että ei sun tarvii paheksua
sen porukan jalkapalloilija, jos on itse jääkiekkoilija tai jotain muuta vastaavaa, niin pelkästään se, että tietää siitä toisesta ja toisen asiasta, niin on jo helpompaa toisen kanssa toimia ja ymmärtää toista. Kyllä me sitten vähän niin kuin välillä unohdetaan se, että me kaikki ollaan erilaisia ja sitten tulee niin kuin, huomataan myös, että me korostetaan niin kuin jotain tommosia asioita, että jos on niin kuin vaikka eri kulttuurista tai eri uskonto tai tämmöiset ja sitten me ei huomatakaan sitä, että me jokainen ollaan se oma itsemme ja oma yksilömme, niin se on ehkä myös semmoinen, mikä meidän pitäisi niin kuin huomioida enemmän tässä, että kaikki me ollaan erilaisia ja silti me voidaan kuulua niin kuin samaan porukkaan ja tässä itse asiassa mennään aika lailla siihen aiheeseen, näihin yhteisöihin ja yksinäisyyteen ja päästään hyvin tästäkin siihen. Tässä Ari, ajattelet näistä kommenteista? Viisaita kommentteja, en mä oikein tiedä mitä mä osaisin kauheasti täydentää, että kyllä se niin kuin iso kysymys tässä meidän yhteiskunnassa ja tuntuu, että tämä on niin kuin oikeastaan kärjistynyt vaan tämmöinen pikkasen, niin kuin, vaikka tänä päivänä mahdollista saada tietoa ja kokemuksia ja verkon kautta lukee eri kulttuureista, ihmisistä ja muista, silti jotenkin tuntuu, että toisaalta sitten kovasti kärjistyy tämä meidän ennakkoluulot monessa asiassa. Kiitos paljon. Seuraavaksi olisi, että kumman pitää muuttua, yhteiskunnan vai nuoren ja miten? No oikeastaan se oli siinä ennakkoon lähetetyissä kysymyksissä. Mä mietin, että no oikeastaan ehkä kummankaan ei sinänsä, jos ajatellaan ratkaisuna, vaan että pitäisi niinku yhdessä ymmärtää, että ne nuoret on osa yhteiskuntaa. Ja sitten tietysti yhteiskunnassa, kuten tässä joku muukin jo, että kuitenkin on tosi paljon tietoa saatavilla, niin jotenkin se, että mikä tieto on olennaista ja oikeeta, että niin kuin semmoinen oikea ja aito tiedonvälitys kohtaisi niitä ihmisiä, jolloin voitaisiin ymmärtää niiden nuorten maailmaa. Ja itse jaksan myös puhua sen ryhmäyttämisen lisäksi sometunneista, nukkumisesta, syömisestä, kouluun tulemisesta. Et kun itsekin näkee välillä niitä jo tuossa 5-6-luokkalaisia, jotka ei haluaisi tulla kouluun, koska ahdistaa ja väsyttää ja on monenmoista, niin se, että perusasiat on kunnossa, ja sehän on taas perheen asia. Vanhempien pitää uskaltaa laittaa ne rajat, että nukutaan ja herätään ja syödään, ja kännykässä on ehkä joku tuntirajoitus. Ja sitten se nuori voi olla osa yhteiskuntaa käymällä ensin koulua ja harrastamalla ja tekemällä kesätöitä ja etenemällä sitten siinä omassa elämänkaaressaan pikkuhiljaa vastuulliseksi yhteiskunnan jäseneksi. Eli mun mielestä yhteistyöllä yhteiskunnan pitää ymmärtää nuoria ja luoda niiden mahdollisuuksia ja perhe pitää sitten huolta nuorten perusasioista. Kiitos. Joo, mä ehkä ajattelen, että ei kummankaan ja kummankin pitäisi niin kuin muuttua ja ehkä semmoinen niin kuin avoin keskustelu, että tässäkin kun puhutaan nyt erilaisuudesta ja erilaista ihmisistä, niin ehkä se semmoinen avoin keskustelu ja kysyminen ja sitten myös semmoinen, että mä saan olla väärässä ja mä saan kysyä, jos en mä tiedä, niin se lisää sitä avoimuutta ja se on mun mielestä niin kuin hyvä asia ja sitä pitäisi niin kuin tuoda yhteiskunnassa lisää. Onko Ari samaa mieltä? Kyllä, mehän ollaan kaikki tätä samaa yhteiskuntaa. Ja tämä on tietysti ikiaikainen kysymys, onko se yksilö vai yhteisön vastuu tietyt asiat, mutta yhdessä tässä tätä elämää ja maailmaa rakennetaan. Ja kyllä meidän kaikkien täytyy niin kuin opetella ja osata ottaa toiset huomioon. Ja jos nähdään, että jollakulla on meidän mielestä jotain huolia tai murheita, niin aina mennä hyvä kysymään, että onko kaikki hyviä ja voimme me jotakin tehdä. Niin se on meidän kaikkien yhteinen asia. Sitten kun huomioidaan toisemme, niin meillä kaikilla loppujen lopuksi on mukavampi olla. Mä sitten taas sanoisin, että yhteiskunnan todellakin pitää muuttua, koska se suvaitsevuuden määrä, mitä tällä hetkellä on vieläkin valitettavan vähäistä. Ja nuoren ei missään tapauksessa pidä ajatella, että hänen pitäisi muuttaa yhteiskuntaa varten.
Mitä Neija tuumaa? Mä oon vähän molempiin mieltä, tai mä ajattelin ensin, että kyllä se on se yhteiskunta, mutta nyt kun mä kuuntelin näitä puheenvuoroja tässä, niin sieltä tuli tosi hyvää juttua ja sitä voi ajatella kummallakin tavalla. Mutta se on myös vähän silleen, että kun puhutaan nuoresta, niin kummasta puhutaan siitä, joka ei suvaitse, vai siitä, joka kokee esimerkiksi yksinäisyyttä. Niin, et eihän sellainen nuori, joka kokee olevansa yksinäinen, niin eihän se ole hänen vika millään tavalla. Että kyllä silloin niin puhutaan siitä yhteiskunnasta ja muista ihmisistä, mutta yhteistyön. Kiitos mahtavista vastauksista. Seuraavaksi vaihdetaan aihetta ja vaihdetaan terveydentila. Kouluterveyskyselyn mukaan Huittisissa alakoulu-, yläkoulu- ja lukio-ikäisissä on huolestuttavaa, että he kokevat terveydentilansa heikentyneeksi ja he kokevat ahdistuneisuutta. Huolestuttavaa on myös, että yli 30% ylikoululaisista ja lukiolaisista on kokenut seksuaalista häirintää. Seksuaalinen ahdistelu on voinut olla seksuaalista kommentointia, ehdottelua, viestittelyä tai kuvamateriaalin näyttämistä. Mitä ajatuksia tämä herättää esimerkiksi arissa? No, kyllä tämä huolestuttavaa on. Sitten kyllä nämä kouluterveyskyselyn vastaukset, mitä saadaan, niin nämä on tosi huolestuttavia ja jotenkin tällaista viestiä on tullut pitkän aikaa jo. Jossakin vaiheessa puhuttiin, että nyt on korona-aika ja nuoret voi huonosti ja muuta, mutta itse asiassa kun niitä seuraa, niin jo ennen korona-aikaa on alkanut tämä tämmöinen nuorten pahoinvoinnin kasvu erityisesti. Nuorten naisten, mutta yhtä lailla pojatkin on sitten oireilee eri tavalla ja myös heillä on sitten omia juttuja elämässään. Niin tämä on jatkunut ja nyt kun koronasta ja nämä rajoitukset on purettu, niin ei se ole mitenkään hävinnyt. Se on oikeastaan korostunut sen jälkeen, että kyllä tämä niin jollakin tavalla todella surullista on, todella huolestuttavaa. Ja kun puhuttiin tästä yhteiskuntateemasta, niin kyllä meidän yhteiskunnassakin on jotakin sellaista aika pahasti sillä tavalla yleisesti pielessä, jos meillä niin nuoret joutuu kohtaamaan näinkin isolla porukalla seksuaalista häirintää ja asioita, mitkä ei heille ehkä kuulu. Siitä on varmaan ollut aina jonkun verran, mutta nyt on nämä nykyiset mediavälineet ja kaikki muut, mikä tekee sitten ehkä omalla tavallaan vielä erityisen haastavaisuus puuttua tai ylipäätään saada selville. Ja mä luulen, että monelle vanhemmalle, monelle aikuisellekin tulee yllätyksenä, saattaisi tulla yllätyksenä, että miten paljon sitä nuorilla tällä hetkellä on sellaista viestiä ja kaikkea asian kuulumatonta. Mitäs ajatuksia Arin kommentit herättää Mikassa ja tämä yleisesti tämä tilanne? Joo, mä ehkä niin kun ajattelen tästä aiheesta semmoista, että tässäkin ehkä niin kun niihin asioihin niin kuin miten niihin reagoidaan ja miten ne otetaan taas sitten puheeksi ja sitten ehkä semmoinen niin kuin yhteistyö, yhteistoimijuus näiden asioiden parissa, niin ehkä sitä tulisi lisätä sitten, että kun näitä tulee ja niin millä aikajänteellä tämmöisiin pystyy sitten vaikuttamaan, niin se on sitten ehkä vähän eri asia. Ja sitten mitä Ari tuossa mainitsi noista somesta ja tommosista, niin ne voi olla todella haastavia ja tuleeko kaikki edes niin kuin esille. Ja milloin ne tulee esille, tämä on kyllä todella haastava aihe. Haluaako Katja kommentoida vielä tähän? No siis tosi vakava aihe, mutta mä oon kyselykriittinen. Mä satun olemaan yleensä aina 5. ja 6. luokan opettaja ja ne on aina kyselyhaarukassa, että vastatkaa tähän kyselyyn. Sitten me mennään sinne tietokoneluokkaan ja jos en pidä sellaista niin kuin todella kivenkatkusta palopuhetta siitä, että tähän vastataan asiallisesti ja voidaan selvittää kuka on vastannut, niin oikeasti myös ne vastaukset voi olla, jos ei se tilanne ole sellainen, että se on niin kuin hallussa. Ja lapset ja nuoret ei aidosti välttämättä myöskään aina ymmärrä, mitä kysytään. Multa on kysytty ihan tosisen, mutta mä sitten nykyään sanon aina, että kysykää multa, että jos te ette ymmärrä, mitä kysytään, että mä en tietenkään vastaa heidän puolesta. Mutta semmoisia, että kysymykset on muotoiltu myös joskus niin, että lapsi, jolla on vaikka haasteita
luetun ymmärtämisessä tai sanavarastossa, niin se ei ymmärrä, mitä se kysytään, tai se laittaa just siihen toiseen päähän. Että mä en vastaan ollenkaan tähän kysymykseen, mitä kysyttiin, mutta mä olen kyselykriittinen henkilö. Ja mun mielestä niitä kyselyiden vuoksi me ei ratkaista niitä ongelmia niin kuin ollenkaan kyselyitä tekemällä. Ja varmaan ne jotain trendiä kertoo ihan varmasti, ja olen tästä asiasta huolissani, mutta kyselyiden tekeminen ei ratkaise tätä ongelmaa. Kiitos. Joo, pakko myös kommentoida. Mä oon ihan samaa mieltä kanssa, että niitä yksittäisiä kyselyitä kannata ihan niin kirjaimellisesti kaikkia ottaa, mutta trendiä se kertoo kyllä. Ja siis semmoinen, että ollaan menossa huonompaan suuntaan. Ja kyllä mä itse ajattelen, että kyllä meidän niin täytyisi tässä yhteiskunnassa ja aikuisten kasvattajia ja nuoria kohtaavien ihmisten taholla selkeästi tulla se viesti, että sellainen ei ole tosiaankaan ok, mikään tämmöinen ilmiö että se ei todellakaan ole, koska mä oon itse kuullut ja työn kautta sanonut jotain viestejä, että jotkut nuoret laittaa viestiä jonnekin somekanaville, niin sinne saattaa vanhemmat keski-ikäiset miehet sitten laittaa tämmöisiäkin niin kuin asiattomia vastauksia, että jonnekin ihan vuokrahakuilmoituksia ja kaikkiin tämmöisiin, mikä ei todellakaan musta ok, ja jotenkin siinä kovin kummallista niin kuin ajatella, että tällaistakin meillä yhteiskunnassa on yllättävän paljon. No mites esimerkiksi Nea, näkyykö tällainen ilmiö tuolla fitness-harrastusmaailmassa? Joo, kyllähän se näkyy, ja mä olinkin avaamassa suuteni siitä, että niin kuin somessahan se paha olo näkyy, mutta se ei ole pelkästään nuorten paha olo, se on myös aikuisten paha olo, siellä on ihan hirveätä kommentointia, ja sitten urheilumaailmassa, kun Suomessa täytyy olla oikeastaan näkyvillä, jos haluaa niin kun jollain tehdä sen rahan siihen urheiluun, niin sitä on tullut koettua. Ja siellä on helppo kommentoida, koska kukaan ei tiedä, kuka kommentoi. Mutta se on mun mielestä tosi surullista, miten niin kun suomalaisten paha olo näkyy sosiaalisen median kautta. Mites Jonna, onko sun esimerkiksi kaveriporukassa näkynyt tätä ilmiötä, tai pystyttekö te jotenkin yhdessä yhteisönä sillä yhteisöllisyydellä niin tuomaan toisillenne sitä turvallista oloa, tai miten haluat kommentoida? Varmasti se yhteisöllisyys tuo sitä niinku turvallisuuden tunnetta, koska jos niinku kokee jotain tuollaista, niin on se aivan kammottavaa ja näin, että pystyy avautumaan siitä jollekin kaverille just se, mitä siinä yhteisöllisyydessä ehkä on. Pystyy just avautumaan aiheesta ja sitten ehkä just yhdessä keskustelee jonkun aikuisen kanssa tai tällaisen, niin se ehkä on semmoinen helpottava tekijä sitten siinä. Mutta siis todella huolestuttavaa ja ihan järkyttävää. Kiitos mielenkiintoisesta vastauksesta. Mitä me Huittisissa voitaisiin tehdä tälle asialle? Ottaako Mika vaikka tästä koppia etsivänä nuorisotyöntekijänä? Mitä keinoja? Joo, siis tuossa puheenvuorossa sanoinkin jo, että kyllä sitä semmoista niin kuin yhteistyötä tarvitsisi lisätä ja sitten miten me reagoidaan, jos meille niin kuin tulee esimerkiksi nuorisopalveluihin näitä, niin myös se, että no, meillä nyt ehkä vähän sillain niin kuin rajallisesti monesti on niin kuin niitä keinoja käytössä, mutta ehkä sitten just koulun kanssa yhteistyössä ja niin kuin lähtee sitä kautta viemään asioita eteenpäin. Mitenkäs Katja, mitä voisimme Huittisissa tehdä? No ainakin se, että me ei säästetä kuoliaaksi nuorisotyötä, että pidetään huolta, että on resursseja. Ja sitten se yhteistyö on tosi tärkeää. Koulutoimen, nuorisotyön, sosiaalitoimen, kolmannen sektorin toimijoiden kanssa. Että aito ja hyvä yhteistyö niin, ettei myöskään sitten kukaan linnoittaudu mihinkään omiin poteroihinsa. Tietysti esimerkiksi koulun ja sosiaalityön yhteistyötä rajoittaa salassapitovelvollisuus, mutta että sitten kun ylitetään tietty kynnys, niin sittenhän yhteistyö alkaa olla jo helpompaa. Mutta yhteistyöllä ja pitämällä huolta siitä, että resurssit on riittävät ja niin, että vaikka se nähtäisi joku nuorisotyön juttu tässä
kireässä taloudellisessa tilanteessa lainausmerkkinä helppona säästökohteena, niin me säästetään tulevaisuudesta siinä kohtaa, että sitten täytyy jättää jotain muuta tekemättä, jotta nuorisotyön resurssit pysyy edes tämänlaisina kuin ne tällä hetkellä on. Ikäisenä niin toivonut, että teidän parissa toimivat aikuiset ihmiset niin tukis teitä siihen, että miten te pystytte hyväksyyn ittenne ja olemaan just se, ketä te ootte. Millaisia asioita tai toimintoja tai mitä vaan niin kun me aikuiset voitaisiin tehdä nuorten hyväksi. Kiitos loistavasta kysymyksestä nuoriso-ohjaaja Julia. Joo. Mä sanoisin, että itteni kohdalla ehkä mä olisin toivonut, että jo ala-asteelta oltaisiin sanottu niitä, lisätty tietoisuutta asioista. Ala-asteella, siis mä en muista, että oltaisiin puhuttu esimerkiksi jostain seksuaalivähemmistöistä yhtään mitään. Toki mun alakoulusta on jo aikaa, mutta kuitenkin. Se tietoisuus on ehkä se tärkein. Ja se, että just, että jokainen aikuinen, siitä välittyy se, että se on turvallinen. Se on se kaiken A ja O. Turvalliset aikuiset. Ja se, että se huokuu heistä. Eikä se ole vain niitä sanoja, vaan se on myös tekoja. Joo, kyllä mä lähtisin samalle linjalle, että aika paljon itse oppinut vasta peruskoulun jälkeen asioista ja ottanut asioista selvää ja lähtenytkin sellaiselle erilaiselle polulle. Että tosi paljon ohjataan aina siihen samaan, kaikki nuoret samaan suuntaan. Ja sitten jos olisikin joku eriävä idea, että hei mä haluaisin tehdä tällaista tai mä haluaisin harrastaa tällaista, niin sitten sillä aikuisella ei välttämättä ole mitään tietoutta siitä. Ja sitten tulee itsellekin semmoinen fiilis, että niin, onko tämä vähän liian vaikeaa. Kiitos mahtavista vastauksista. Löytyykö sieltä vielä joku rohkea yleisöstä, ketä haluaa esittää panelisteille kysymyksen? Ei taida tässä kohtaa tulla enää yleisökysymyksiä. Saa myös kommentoida, jos haluaa, tai heittää jonkun ajatuksen. Sen ei tarvitse olla kysymys sieltä. Kiitos kaikille panelisteille, mutta erityinen kiitos Jonnalle ja Nealle. Teidän kommentit on ollut aivan mahtavia. Kiitos. Kiitos, aivan mahtava kommentti sieltä ja kyllä erittäin paljon kiitoksia kaikille. Loppuun vielä saisitte kaikki vuorollanne kommentoida sitten terveiset huittislaisille nuorille ja tai päättäjille. Aloitetaanko me Katjasta? Mitä Katja sanoo huittislaisille nuorille ja päättäjille? No, mitä sitten sanoisin? Ei säästetä kurjuuteen nuorisotyötä. Ja nuorille just, että olkaa rohkeasti omia itseänne, ei tarvitse tehdä saman kaavan mukaan kuin kaveri. Ja sitten oikeastaan ajattelisin nuorisotyölle ja kaupungille ja kaikille tahoille niin tässäkin ehkä se, että tietoisuus niistä harrastuksista. Vielä mä tiedän, kun silloin kun sä oot ollut alakoulussa, niin jaettu reppuihin sitä kuukausitiedotetta, mutta sehän on säästetty pois. Ja tietysti paperitiedot ei enää muutenkaan toimi. Mutta koronaan kun kuoli se, että lähetettiin niin kuin Wilman kautta kuukausittain se tiedote, niin sitäkään ei ole enää tainnut olla. Ja se olisi aika pieni asia, jos se koottaisiin ja lähetettäisiin Wilman kautta. Nämä harrastukset on mahdollisia. Ja koska olen toiminut voimisteluseurassa ja aktiivisesti kampanjoinut sen puolesta, niin esimerkiksi sua se ei ole tavoittanut. Et kun siinä on se ongelma, että mikä ottaa minkäkin flyerin vastaan ja kuka sen sitten jakaa, niin se, että ne kaikki mahdollisuudet olisi tiedossa. Koska joku tykkää jalkapallosta ja joku klarinetin soitosta ja kaikki on ok. Mutta ei säästetä, olkaa omia itseänne ja tiedotusta kuntoon. Kiitos Katja. Nuoret on tulevaisuus, eikä se ole ihan pelkästään fraasi. Kaikki nuoret on niitä huomisen päättäjiä, mitkä sitten joutuu ottaa omalla vuorollansa vastuuta sitten tästä maailmasta ja asioista. Et meidän täytyisi pystyä kasvattaa meidän nuorista kaikista sellaisia, että ne voi hyvin tulevaisuudessakin ja jaksaa sitten sen pitkän uran ja elämän, mitä heillä on kaikilla toivottavasti edessä.
Ja se vaatisi meiltä aikuisilta ja se vaatii päättäjiltä tietysti sitä, että turvataan ne resurssit, että meillä on niin kuin riittävät resurssit niissä palveluissa ja niissä paikoissa, millä sitä nuorten hyvinvointia voidaan turvata ja mahdollistaa esimerkiksi vaikka sitä harrastamista ja kaikkea liikuntaa ja kaikkea muuta. Että niihin pitää olla riittävästi voimavaroja aina. Että melkein kaikesta muusta voidaan säästää, mutta nuorten palveluista ei mun mielestä. Ja aikuisille sellainen viesti kanssa, että kun tuossa kulette ja näette noita nuoria, niin oli ne omia nuoria tai oli ne vähän vieraampia nuoria, niin kannattaa aina mennä kysymään, että mitä kuuluu ja onko kaikki hyvin, varsinkin jos näyttää siltä, että jostakin asiasta herää huoli. Se on aina hyvä, jos niin aikuiset ottaa sellaista vastuuta. Kiitos, Ari. Mika. Juu, ehkä päättäjille semmoinen viesti vähän samaa, mitä tuossa tulikin jo, että olisi ne riittävä tuki ja ne luotettavat aikuiset sitten ehkä sinne nuorisotyöhön ja koulumaailmaan ja muutenkin, että nuorilla olisi riittävästi sitä tukea ja sitten ehkä nuorille, ja tämä on varmaan niin kuin kaikille semmoinen, että uskaltaisi olla oma itsensä ja just semmoinen kuin on. Kiitos Mika. Jonna, ole hyvä. Nuorille mä sanoisin, että luottakaa tulevaan. Kyllä ne siivet kantaa, tälleen kliseisesti sanottuna. Ja myös sitä, että no mulla katkesi ajatus, niin en mä sano, katsotaan sitten. Mutta päättäjille sitä, että ajatelkaa välillä niin kuin sydämellä ja järjellä, eikä aina vaan niin kuin raha edellä. Usein se menee niin, että voidaanko tehdä tätä tai voidaanko tehdä tota, koska se maksaa niin paljon. Kyllä ne säästöt löytyy jostain, mutta tässä pitää vaan priorisoida sitä, että mikä sinne etumaiseksi laitetaan. Kiitos Jonna. Nea. Mä haluaisin välittää mun terveiset erityisesti nuorille, että olkaa rohkeasti just niitä, ketä te ootte. Ja just mitä Jonnakin sanoi, että luottakaa tulevaisuuteen. Kaikki kyllä järjestyy, vaikka se ei nyt siltä tuntuiskaan. Ja sitten huolehtikaa niistä hyvistä elämäntavoista silleen, ei liian tiukasti, mutta syökää hyvin, liikkukaa itselle mieleisellä tavalla. Kaikille löytyy joku semmoinen kiva harrastus, mikä ei edes tunnu liikunnalta välttämättä. Ja muistakaa, että some ei ole koko totuus. Älkää ikinä verratko siihen, mitä te näette siellä. Sieltä ei niin kuin näe millään tavalla totuutta. Ja sitten kaiken tämän suorituskeskeisen yhteiskunnan keskellä mä haluan muistuttaa, että olkaa armollisia itsellenne. Muistakaa levätä, palautua ja tehdä kaikkea kivaa. Kiitos. Annetaan raikuvat aplodit meidän upeille panelisteille. Tuhannet kiitokset, että saavuitte tänne tänään Ihka ensimmäiseen Nuori Areena-tapahtumaan. Ja nyt on hyvä päättää näihin kommentteihin tämä paneelikeskustelu. Ja kiitos Veeralle ihanista kysymyksistä ja kiitos yleisökysymyksistä ja kommenteista. Nyt ennen kuin panelistit päästetään siitä penkistä istumasta, niin Julia saapuu tänne taas sitten antamaan teille pienet lahjat kiitokseksi tästä ihanasta hetkestä. Kiitän tässä kohtaa teitä mahtava yleisö, että olitte tänään täällä paikalla. Minimessut on siellä varmaan vielä ihan hetkisen verran auki. Käykää nyt hakemassa loput popparit, mitä Tino ja muut vaikuttajaryhmän nuoret ovat siellä paistelleet meille. Ja sieltä löytyy sitten vielä muitakin pisteitä, missä voi käydä piipahtamassa. Kiitos panelistit, kiitos nuorisopalvelut tästä tapahtuman järjestämisestä. Kiitos kaikki näytteille asettajat, kiitos Sirkusrakkaus Pum Pum graffiti-työpajasta ja kiitos ennen kaikkea teille hyvä yleisö, että saavuitte tänään tänne paikalle.